Kansainvälisyys on tämän ajan maailmassa erittäin tärkeä keskeinen asia ja se kuuluu myös suomalaisten koulujen opetussuunnitelmiin. Lähtökohtana on kuitenkin se, että maailma on muuttunut niin paljon, että näitä erilaisia mahdollisuuksia pitää hyödyntää. Koulun pitää osana koulutuksen järjestäjän kunnan omaa toimintaa pohtia, mitkä ovat ne yhteistyökeinot, mitkä ovat rahoituksen mahdollisuudet, mitkä ovat ne toimintatavat, millä toimitaan. Painopisteiden valinta on varmasti aina yksi tärkeä tehtävä, koska ne koulun voimavarat eivät riitä kaikkeen. Mutta tärkeää huomata se, että suomalaisilla lapsilla ja nuorilla oppijoilla on oikeus päästä kokemaan myöskin kansainvälisyyteen liittyviä asioita. Koulun sisällä tietysti kansainvälisyys kuuluu kaikille. Jokaisella oppiaineella on siihen omaa annettavaa, jokainen oppiaine voi siihen osallistua ja sillä tavoin koko kouluyhteisö osallistuu siihen työhön. Se on opetussuunnitelman toteuttamista, se on samalla myös niiden valmiuksien antamista oppijoille, lapsille ja nuorille, mitä tarvitaan nykyyhteiskunnassa niin jatko-opinnoissa kuin työelämässäkin. Kansainvälisestä toiminnasta kaikki hyötyy, niin rehtori, niin opettaja, mutta ennen kaikkea ne oppijat ja sitä vartenhan koulu on ollut.